kun muumi muu. Oli niin upea. Huomenta, huomenta. Oletko löytänyt uuden kassin? Voi. Niinpä. Miten on? Maistuisiko kuppit kannabista? Muumipeikko ja muu ja kurki ja nosto kurki. Siltä näyttää. Misti Peikko, mitä sinä tiirailet? Hei, siellä ei ole tussa. Joku muutti Siellä ei ole asuttu. Annas kun minä tiiriin. Mut sen jälkeen. Hyvä tavaton, miten siistiä. Mennään mukamas lainaamaan kummia. Missä sinun mielikuvituksesi on? Isä, mitä sinä aiot? Jos tulette mukaan, koko suunnitelma menee röyhkeäksi. Röyhkeä. Äiti, tuolta hiipii joku. Eikö se ollut tonnin seteli? Ihme mies, mitä te teette siis? Voi minua lörinä sijaista. No ja mitä te sitten teette täällä? Tutkin mun marsjääteleitä! Onko niille semmoinenkin? No vittu ei! Tervetuloa Syyriaan. Vaikka asun jokseenkin kaukana, olen silti lähin naapurinne näillä main. Ai, te olette malka. Ai. Voi miten röyhkeä. Kas toi on? Toi on nimenomaan se panomies. Ai toi on se panomies. Vuoro. Tästä lapset varmaan pitävät. Jos pysyvät hengissä. Tervetuloa Muumitaloon. Siitoksia ystävällisestä kuulista. Tervetuloa viljonkat. Oh. Isä. Olen kovin paharikollinen. Allani on syvä kuilu ja nälkäinen krokotiili. Ei, tyrmäsin krokotiilin kun putosin sen päälle ja nyt uin rantaan. Hoi! Teillä ei kai yleensä ole paskaa. En tiennytkään, että haisuli on noin riippuvainen paskasta. Ei. Olisiko nyt sopiva hetki näyttää mukaan? Tavallaan. Haisuli, sinun täytyy näyttää ensin. Tämä on epäreilua. Muumipeikko! Viljonkan lapsilla oli hirveä paska.